sun puhelinnumero on one by one, aloita nollasta. Mitä? Tämä on Pilalla. Ajantasainen keskusteluohjelma siitä, mikä on saattanut viime aikoina mennä pilalle. Tällä viikolla pohdiskellaan videopelien ja lukemisen turmeltuneisuutta ja otetaan selvää, mikä vierastamme riepoo. Tervetuloa tämän kahvipöydän ääreen. Tällä kertaa vieraaksemme saapuu YouTubesta tuttu Tume. Hän on tehnyt aktiivisesti Tube-videoita vuodesta 2012 asti. Wikipedian mukaan Tume on myös näytellyt 5 sekuntia Tuukka Temosen elokuvassa Teit meistä kauniin. Hahmon nimi oli Sami. Tuominkinaan Tuomaalla on ruisleipää. Kiva kun tulit, Tume. Kiitos. Otatko sä kahvin maidolla vai ilman? Mä oon sosiopaatti. Sä otat siis ilman? Just näin. Selvä juttu. Ja sä toit ruisleipää. Todellakin. Sä et tiedä paljon leipää mä oon syönyt viime aikoina. Etenkin jotenkin iltaa yöaikaan, kun mä tuun kotiin jostain 4 aamulla, niin silloin syön vaikkapa 8 palaa leipää. Ja aamulla tuntuu mahassa myös aika pahalta. Joka viikko jokainen meistä kahvittelijoista tuo tämän pöydän ääreen jonkun asian, mikä hänen mielestä on mennyt pilalle. Ja sitten kun me ollaan ne kaikki 3 aihetta käsitelty, niin tekin saatte siellä tietää, että mitenkä se maailma makaa. Mm. Ja Tuume, sä oot tuonut tämän ruisleivän lisäksi jotain marmatettavaa. Niin mitä sulla on mielen päällä? Ensinnäkin musta on mahtava päästä tällaiseen niin valtakunnalliselle alustalle ränttäämään tästä aiheesta. Mm. Nyt mä ainakin saan mun ääneni kuuluviin. Eli mikä on mun mielestä pilalla? No mun mielestä arkkitehtuuri on pilalla. Okei. Okay. Mistä tää on nyt niinku tullut tää juttu? Onko se nähnyt jonkun tosi ruman talon vai? Ei ylipäätänsä se, että jos sä vaikka meet jonnekin Helsingin Punavuoreen Eiraan, niin siinä on niitä vanhoja taloja, on tosi tyylikkäitä, tosi siistejä, tosi mukava kävellä siellä niiden keskellä. Mutta kun sä meet vaikkapa tuonne Kalasatamaan tai vaikka tähän Pasilaankin täällä ympärillä, kaikki on samannäköisiä. Kaikki on siis, on tiilitalo, missä on joku semmoinen outo, värikäs Lego-palikka siellä katolla. Ja sitä se kaikki tuomaan on. Vähän pirteyttä. Niin, tuomaan vähän pirteyttä, kun ne on vihreä väri. Ei se sovi tähän syksyyn, Suomen syksyyn. Se ei vaan sovi. Onko sä tehnyt vielä YouTube-videoa tästä aiheesta, silleen top 5 surkeimmat julkisivut? En oo, mutta kyllä mä oon Twitterissä aika kovaa öyhöttänyt viime aikoina, että se on se, mitä mä oon tehnyt asialle. Mä uskallan nyt olla kyllä vähän eri mieltä tästä. Pien disclaimer ensin paikallaan, koska oon Kouvolasta kotoisin ja niin. Työskentelen Länsi-Pasilasta. Hyvä kombo. Ehkä mä vaan tykkään rumista taloista. Mun mielestä on hyvä, että jokaisena aikakaudella rakennetaan niinku sen aikakauden näköisiä taloja. Et 1800-luvulla rakennettiin semmoisia jugendtaloja, 60-luvulla rakennettiin betonikolosseja, elementtitaloja, et 80-luvulla rakennettiin sitten terästä ja lasia. Mun mielestä se on hyvä asia, että voidaan niinku joskus 2040-luvulla katsoa taaksepäin, että hei, toi tripla, just tuommoista 2010-lukua, että toi oli semmoista aikaa se. Niin mä itse soittanut tästä aiheesta arkkitehtuurin professori Laura Arpiaiselle. Ihan ja kysyi, että mikä homma tämä on, että ennen tehtiin niitä kivijugendlindoja ja nykyään tehdään tällaisia näitä laatikoita. Aratka arkkitehtuuriprofessori oli sitä mieltä, että se ei ole pilalla. Se vaan sattuu olemaan, että siinä on 2 asiaa, jotka vaikuttaa siihen, on se, että toki tämä, että mieltymykset muuttuu. Niin, ja toinen on esim. Mikä se voi myös vaikuttaa, on se, että se rakentamisen tavat muuttuu. Että ennen saatettiin tehdä sitä linnaa siihen paikalle tosi pitkään. Nykyään sitten tehdään niin tällaisia elementtejä. Tehdään jossain valmiiksi tai seiniä ja paloja, jotka tuodaan sitten paikalle ja se, että niin kasataan siinä. Niin, että se on se tehokkuus siinä. Että mutta professori ei vähätellyt tätä. Hän sanoi, että se on tärkeää se ihmisen suhde siihen rakennettuun ympäristöön. Nimenomaan. Mä uskon, että meitä tavallisia tallaajia on paljon enemmän. Meitä, jotka joutuu katsomaan näitä taloja päivittäin, kun kävelee vaikka töihin tai kouluun. Kuitenkin näitä taloja tehdään ihmisille, niin eikö pitäisi enemmän kuunnella heitä siinä asiassa? Että hei, kansan syvät rivit ovat päätelleet, että nämä ovat rumia taloja, ei enää tällaisia jouko. Se on demokraattista arkkitehtuuria. Demokratiasta puheen ollen, pitäisikö meidän kansan syvinä riveinä nyt käydä läpi, että onko tämä pilalla vai ei? Käydään. Kyllä mä sanon, että tämä on pilalla. Koska vaikka tämä proffa sanoikin, että se on niinku subjektiivista ja näin, että ei voi välttämättä sanoa, niin kyllä mä nyt itse tunnistan itsessäni myös sen, että kyllä mun on paha olla välillä noiden talojen keskellä. Niin mä nyt uskallan sanoa tähän, että se on pilalla. Ei ole pilalla. Mun mielestä on hyvä asia, että rakennetaan aikansa näköisiä taloja. Mun mielestä on ehdottomasti pilalla, koska vaikka me tehdään näitä oman aikansa näköisiä taloja, niin silti parinkymmenen vuoden päästä me tullaan purkamaan ne kaikki ja tekemään vielä vähän rumempia siihen päälle. Voiko sä ojentaa toivon mulle sen margarin, kun mä vielä laittanut sitä? Kyllä voin. Mutta tiedättekö te, mikä mun mielestä on pilalla? Mm-hmm.
Mä alan pikkuhiljaa ole sitä mieltä, että lukeminen on pilalla. Okei. Mä oon pitänyt toivoa sitä lukeneena kaverina. Siis don't get me wrong, siis lukeminen on mahtavaa puuhaa ja mä tykkään siitä itsekin, mutta nykyään lukemista mainostetaan ihmisille semmosena niinku puhteena ja velvollisuutena, samalla tavalla niinku salilla käymistä tai hampaiden lankaamista. Mä oon tosi huono lukemaan yhtään mitään ja tavallaan mulla on ehkä sit vähän huono fiilis just sen takia, että ollaan se, että hei, jos sä luet, niin susta tulee tosi älykäs. Sä just opit näin. Hirveästi kaikkea, opit lukea ihmisiä ja psykologi, kaikkea oppii, mutta mä vaan niinku lue ja mun pitäisi lukea paljon enemmän, mä myönnän sen. Toi on just se, mikä mun mielestä on pilalla. Eli se, että lukemisesta on tehty tuommoista itsensä kehittämistä ajanvietteen sijaan, että koska suomalaiset, erityisesti nuoret miehet, ei lue niin paljon kuin ennen, niin niitä on pitänyt motivoida silleen, että lue niin menestyt työelämässä, saat ystäviä ja vaikutusvaltaa ja susta tulee sivistynyt. Niin, ja olet... mitä hyötyä siitä niin, saa itsellensä. Mitä hyötyä, niin esimerkiksi Maikkarilla oli semmoinen otsikko, että lukeminen lievittää stressiä ja parantaa päätöksentekokykyä. Mm-hmm. Talouselämässä oli juttu, jonka mukaan lukeminen on ihmepilleri, joka tuo menestystä ja lievittää stressiä. Mä haluaisin nähdä se tyypi, joka lukee jotain romaania ja on se, tää on tyylisä, että mä jätän keskeä. Sitten tulee sanomaan, että arvaa mitä, että se estää muistisairauksia. Niin sitkö se ottaa sen takaisin, että no sen perkele, sittenhän mä luenkin tämän loppuun. Onks mä nyt niinku huono ihminen, kun mä hirveästi luen? Et onks mä nyt ihan tyhmä ja kun mä oon just se tyyppi, joka on silleen, että hei, se leffa on parempi kuin se kirja ja näin poispäin. Onks mä nyt huono ihminen? Et. Ja siis mun mielestä se, että ihmiset väittää, että sä oot nyt huono ihminen, kun sä et lue tarpeeksi, sun pitäisi lukea enemmän. Jos sä lukisit enemmän, niin sit sä olisit parempi ihminen, niin se on pilalla. Se on pilalla. Kirjamessutkin just, jos tällaista puhut täällä. Kirjathan on loppupeleissä vaan niinku väline. Että jos sua kiinnostaa vaikka Kimi Räikkönen, niin sä luet Kimi Räikkösen elämäkertakirjan. Ei sen takia, koska sä haluat lukea kirjaa, vaan koska sua kiinnostaa Kimi Räikkönen. Mun mielestä siinä mennään vähän niinku pylly edellä pöpelikköön. Toki sit myös mun mielestä se ei ole pelkästään tää niinku tieto ja se info, että sen tää sattuu vaan tekstiin. Varsinkin nimenomaan romaanissa ja runoudessahan se on nimenomaan se, muoto on se taide siinä, että miten tämä asia on kerrottu ja kirjoitettu. Että se ei silloin olekaan... The medium is the message. Niin nimenomaan. Just vähän McLuhani-kehi. Mäkin luen paljon. Niin. Pitäisikö meidän tulla tästä jonkin tulokseen ja vaikka äänestää? Kyllä meidän vähän pitäisi. Joo. Kyllä mun mielestä lukeminen itsessään on silti edelleen ihan ok, vaikka mä tunnistan ja karsastan tätä Toivon mainitsemaa ankeaa ja alentuvaa lukukannustamista, mitä media tuuttaa. Aivan pilalla. Mun mielestä lukeminen ei ole mikään projekti. Mun mielestä lukeminen on pilalla. Ei sen takia, että mä itse hirveästi luen, vaan just sen takia, että se ei ole mikään projekti. Jos mä haluan vaikkapa rentoutua, mä voin vaikka yhtä hyvin mennä lenkkeilemään tai tehdä jotain ruokaa tai muuten vaan nauttia elämästä. Nyt kun päästin näihin ajanviettotapoihin tässä, niin mun on raskaan sydämin sanottava, että mun mielestä videopelitkin on nykyään pilalla. Mitä? Tämä vahvistui tämä tunne mulla, kun näettekö mitä Fortniteissa kävi, onko sitten vähän päälle viikko? Ai se blackout. Niin tämä, kun tässä, tämä on tämmöinen verkkoräiskintä, siis Toivo, mitä pelataan verkossa muiden kanssa, niin siihen kentälle, mistä pelataan, niin siihen tuli tämmöinen meteoriitti, tuli maailmanloppu, ja sitten se oli 2 päivää noin, että sitten ei voinut pelata sitä peliä ollenkaan. Joo. Niin mua ahdistaa tämä, että kun ennen pelit oli sellainen niin kuin harkittu tuotos, mikä tehtiin ja minkä sä kävit kaupasta hakemassa ja sitten se oli sulla, niin nykyään on tällainen palvelu, mitä sä vähän niin kuin tilaat ja se saattaa muuttua tai joku päivä sitä ei olekaan siellä enää ollenkaan. Joo. Niin mä kyllä pienempänä pelasin jotain peliä ja sitten mä huomasin, että ei vitsi, tähän voi ostaa kivoja vaatteita ja kivoja pyssyjä, mitkä ei siis tuo mitään niin kuin tehokkuutta jotenkin. Ne ei ole mitenkään parempia, ne on vaan hienoja. Mm. Niin sit mä hain salaa vanhemmilta, hain prepaid-liittymän, kun on hasla ollut jo pienestä pitäen, mulla on burner phone. Kävin siellä aina lataamassa arvoa ja sitten ostin niin kuin niillä kännykällä silleen lisää pelirahaa siihen. Ja sitten aika paljon tuli tuhlattua. Ja mitä mä sain niillä? No vähän kivemman niin kuin näköisen ukon. Sitten se peli lopetettiin jossain vaiheessa. Teettekö joku Super Mario 64? Jos mä laitan sen nyt päälle, niin se on ihan samanlainen kuin silloin vuonna 1996. Mm. Että se ei sano mulle, että hei, että 5 € kuukaudessa, niin saat käyttää ohjaimen molempia painikkeja. Jos mä ostan pelin, niin mä haluan, että mä ostan jonkun tuotteen, mitä mä voin sitten pelata ja viihtyä sen parissa. Enkä semmoista keskeneräistä tekelettä, minkä testaaminen on ulkoistettu asiakkaille, ja sitten se korjataan seuraavan 6 vuoden aikana DLC:llä. Ja nyt mä katson teitä, Paradox Interactive. Sellaiset terveiset sinne. Niin tämä on just se vähän, mitä mä meinaan. Tämä on tämmöinen, niin kuin, sitä kutsutaan games as a service. Niin kuin pelit on muuttunut niin kuin tuotteista palveluksi. Ja tämä vissiin yleistyi
mun tutkimusteni mukaan about silloin, kun tuli nämä isot nettiroolipelit, niin kuin World of Warcraft. Joo. Ja toki nykyään, kun on mobiilipelejä, mitkä annetaan vaikka ilmaiseksi, sen jälkeen sä ostat joo. sieltä kaikkea, niin se tulee, se on tosi tuottosaa, se on hyvä business näiden alan julkaisujen mukaan näille pelifirmoille. Vähän niin kuin jossain vaikka leikkausohjelmissa, sun pitää maksaa vuosittain se jäsenyys. Niin se on varmaan sama homma sitten tässä, että jos joku ostaa vaan kerran yhden pelin, niin se firma saa vaan sen kerran sen rahan, jos sä käyt ostamassa pelin, niin totta kai ne tarvii sitä jatkuvaa tulovirtaa. Eli katsomme myös teitä, Adobe. Niin, mä oon kräkännyt Premiere. Oi. Mä maksan siitä. Ovella. Maksoi 300 euroa siitä. Rauhoitutaanpa nyt hetkeksi. Nyt no oikein. Niin. Koska nyt meidän pitää äänestää näistä videopeleistäkin. Noniin. Ja kyllä mä pysyn kannassani, että ne videopelit on pilalla. Haluaisin lisää näitä ajattomia mestariteoksia, eikä tällaisia tilauspalveluita. Toivo. Pilalla. Jos maksetaan rahaa jostain tuotteesta, niin kyllä pitäisi saada se tuote, eikä mikään keskeneräinen tekele. Kyllä videopelit on pilalla. Ja perusteluna kaikki, mitä tässä tänään sanottiin. Niin. Sellainen viikko sieltä siis, että kolme aihetta käsiteltiin ja kaikki oli meidän mielestä pilalla. Niin eikö sä tuollaisena huumorismiehenä, Tume, niin voisiko sä nyt piristää meidän viikkoa jollain tavalla? No mä heitin sen jo sen yhden läpän, että mulla on kolme hauskaa läppää ja mä unohdin niistä kaksi, niin mulla on enää yksi ja mä käytin sen äsken. Ei mulla oikeastaan mitään tähän. Sä teet työksestä tätä, eikö vaan? En mä hauskaa ole. Siis mun kaveri Johannes, se on hauska. Niin totta. Että sen takiahan se on mun videoilla. Haluatko Tume lähettää terveisiä? Kyllä. Mihinkä kameraan mä voin lähettää? Tuohon kameraan. Sinne. Mä lähetän mun suurimmat terveiset Timo Korvelle. Se on maailman paras videon tekijätyyppi. Sinne meni Timolle terveiset. Ja Tume, kiitos ruisleivästä. Kiitos aatoksistasi. Ja näin ei mitään. Tervetuloa joskus kylään uudelleen. Oli tosi kivaa. Kiitos. Niin voiko mä lähteä nyt sitten? Joo. Okei, okay, joo. Ja seuraavaksi ilmoituksia. B. Johnson Lontoosta tahtoo tietää, että onko pakko käydä suihkussa, jos ei tullut edes hiki. Nimimerkki LOL Apua on juuri löytänyt tiensä Redistä pois, mutta on nyt eksynyt triplaan eikä ole nähnyt päivänvaloa 4 vuorokauteen. Kaikki on kuulemma ihan ok. Essi L. Espoosta tahtoisi ostaa vähän käytetyn kuukupin. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi kommenteissa tai lähetä postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.